Tuntuuko sinun hartiat siltä, että ne kaipaisi hieman liikettä ja venytystä? Tervetuloa mukaan tähän nopeaan taukojumppaan, missä meidän tavoitteena on vilkastuttaa verenkiertoa siellä niskahartiaseudussa sekä tehdään myös pienet venytykset. Voit tehdä tämän jumpan istuen tai seisten, kumpi tuntuu sinulle sopivammalta. Aloitetaan sitten liikkeiden kanssa. Ojenna selkä suoraksi, tuo kädet sinne vaakatason eteen ja lähdet sieltä vuorotahtiin vetämään kyynärpäätä taaksepäin. Pyri pitämään hartiat rentoina ja sieltä lapaluuta rutistat aina lähemmäs selkärankaa. Hyvä, pysäytä kädet roikkumaan sinne sivuille ja sieltä vuorotahtiin isot heiluriliikkeet. Anna käsien roikkuu siellä omalla painollaan ja heilautat sen verran, miten ne kevyesti sieltä heiluu puolelta toiselle. Muista hengitellä rauhallisesti liikkeitä tehdessä. Hyvä, pysäytä liike sinne keskelle. Seuraavaksi tehdään selän pyöristystä ja rintarangan avausta. Tuo käsiä ristiin tänne eteen ja sitten sieltä vuorotellen venytetään kättä vaakatasoon tänne sivulle. Anna vartalon kääntyä siinä mukana. Katse kääntyy myös sinne sivulle. Pyöristys ja avaus. Pyöristys ja avaus. Muista, että mitkään päivän liikkeistä ei saisi aiheuttaa siellä kipua. Huomioit niitä liikkeitä tehdessä, jos siellä olkapäissä esimerkiksi on jotain jäykkyyttä tai kipua, tai kaularangassa myös sitten huomioitavia kulumia tai muita vaivoja. Hyvä, vielä kerran avaus. Noin, pysäytetään sitten kädet roikkumaan sinne sivulle. Ojenna selkä suoraksi, tuo leukaa vähän lähemmäs kohti rintaa. Sieltä käännetään katsetta puolelta toiselle. Viet sen pään siihen saakka, mikä tuntuu sopivalta. Hengittelet rauhallisesti koko ajan. Hyvä. Pysäytä katse sinne suoraan eteen. Otetaan uudelleen kädet sinne eteen ja sieltä vuorotahtia se veto. Nyt me lisätään liikkeeseen pieni kurotus eteenpäin ja katse pysyy koko ajan sinne eteenpäin suuntautuneena. Eli aina toinen käsi lähtee taakse ja toinen samalla hieman kurottaa sinne eteenpäin. Hyvä, pysäytä taas kädet sinne sivulle. Seuraavaksi rutistat hartioita kohti korvia ja rento tiputus alas. Rutistus ylös. Ja tiputus. Tiputus. Vielä 2 kertaa. Ylös ja tiputus. Sitten tehdään vähän vastaavanlainen rutistus sinne olkapään takapuolen lihaksille, lapaluille. Tuo kyynärpäät koukkuun siinä ja samalla avaat käsiä auki ja tässä kohtaa rutistat lapoja yhteen ja palautat takaisin. Avaus ja rutistus. Ja takaisin. 1-2 sekunnin pito siellä jännitysvaiheessa ja sitten palautetaan. Vielä 2 kertaa. Ja viimeinen. Hyvä. Päästä kädet sinne rennoksi roikkumaan. Vähän voit ravisutella ihan ranteesta saakka ja olkavarsia sieltä myös. Tuo sitten kädet sinne syliin. Seuraavaksi tehdään niskan pyöritykset tässä etupuolella, eli ei viedä niskaa sinne takakenoasentoon. Tästä tuot korvaa kohti hartiaa ensin, sitten leukaa kohti rintakehää, pyöräytys toiselle puolelle ja sitten samaa reittiä takaisinpäin. Annat pään roikkua siellä omalla painollaan, kuulostelet miltä se liike tuntuu. Pyöräytykset puolelta toiselle. Hyvä, pysäytä liike sitten sinne keskikohtaan ja sitten nostat katseen suoraan takaisin sinne ylös. Sitten siirrytään venytyksiin. Tehdään tänään lyhyet venytykset tuohon hartiaseudulle. Aloitetaan täältä hartiaseudun epäkkään venytyksestä ensin. Katse suoraan eteenpäin ja sitten taivutat korvaa kohti hartiaa. Ja nyt hieman enemmän vielä ajatuksessa sitä, että päällimmäistä korvaa koitat venyttää sinne kohti kattoa. Voit antaa vastakkaisen puolen käden roikkuu siellä rentona.
vartalon vieressä tai sitten tuot sen tuonne selän taakse niin, että rystyset on selkää vasten. Venytyksen pitäisi tuntua siellä epäkäslihaksen yläosassa täällä kaulan ulkosyrjässä. Hengität rauhallisesti sisään ja puhallat ulos. Sitten sieltä käännät leukaa kohti kainaloa, katse sinne kohti lattiaa. Venytyksen kuuluisi siirtyä hieman sinne niskan puolelle enemmän. Hengittelet edelleen rauhallisesti. Hyvä. Rauhallisesti nostat katseen sieltä taas keskilinjaan ylös ja sitten tehdään samat 2 venytystä toiselle puolelle. Taas katse suoraan eteenpäin ja sitä sivutaivutusta. Korvaa kohti hartia, mutta ajatellaan taas se vastakkaisen puolen korvaa sinne ylös kohti kattoa. Käsi voi olla siellä selän takana, roikkua sivulle tai jos haluat voimistaa venytystä, voit myös ottaa sieltä, jos istut, niin tuolin istuimen alta kiinni ja sieltä kevyesti jännität vastaan. Ei tällä toisella vapaalla kädellä väkisin väännetä sitä niskaa, annetaan sen pään roikkua siinä ihan omalla painollaan. Venytystä voi just voimistaa tällä vastakkaisen kädellä, että saadaan sitä sinne toiseen olkapäätä alaspäin hieman painettua ja sillä tavalla saatu sitä venytystä vähän voimakkaammaksi. Hyvä. Sitten taas käännät sitä leukaa kohti lattiaa, leukaa kohti kainaloa. Hyvä. Ja sitten taas nosta katse sinne ylös. Ota muutamat isot hartioiden pyöräytykset, olkapään pyöräytykset taaksepäin. Noin, päästä hartiat rennoksi. Sitten tehdään vielä viimeinen venytysliike ja se on tänne kaulan etupuolen lihaksille. Siinä me tuodaan molemmat kämmenet, etsit solisuun, tämä poikittainen pikkuluu täällä rintakehän yläosassa. Sieltä sormet sinne solisuun reunalle, kämmenet vasten sitä rintakehän yläosaa. Sieltä ensin taivutat päätä hieman vastakkaiseen suuntaan ja sitten käsillä painat, sieltä venytetään käsillä vastakkaiseen suuntaan ja sitten hieman nostetaan sitä leukaa, katsetta ylöspäin. Venytyksen pitäisi tuntua täällä kaulan etupuolella, kaulan lihaksissa ja nyt voit siitä sen mukaan vähän, että mihin suuntaan käännät sitä katsetta tai leukaa, niin saat sitten vähän venytyksen kohtaa vaihdettua. Hengittelet rauhallisesti ja koitat pitää sen hartiat rentoina, kokonaisuudessaan asennon rentona. Hyvä. Ja sitten nostetaan katse takaisin sinne ylös. Vähän voi heilutella hartioita siinä välissä. Ja sitten vielä sama venytys toiselle puolelle. Eli sieltä kämmenet solisuun nurkille, kämmenet vasten sinne rintakehään, taivutat päätä toiseen suuntaan, vähän nostat sitä katsetta sinne ylöspäin ja samalla käsillä painat alaspäin sieltä solisuun kohdalta. Hyvä. Ja sitten taas pyörität katse sinne ylös. Vähän voit pyörittää. Tää on muutamat viimeiset isot heilurit ensin yhtä aikaa. Ja sitten vuorotahtiin heilautukset. Noin, ravisuttele käsiä ja hartioita. Näin. Siitä tuli valmista meidän nopeasta taukojumpasta. Jos siellä nyt hartiat tuntuu vähän se lämpöisemmiltä ja kevyemmiltä, niin tykkää vaikka tästä videosta. Ja tästä sivusta löytyy sitten nettijumppien liikkuvuusjumppien soittolista. Sieltä löytyy esimerkiksi vähän pidempiä niskahartiaseudun jumppia ja keppijumppia. Mutta kiitos, kun olit tällä kertaa mukana ja nähdään sitten seuraavilla videoilla. Moikka!